Joo, tervetuloa tänne Fouka-yhtiöiden yhtiökokoukseen. Ja meillä on nyt tänään tällä kertaa vähän tämmöinen niin kuin tiedotusmuodossa tämä asia, että me kerrotaan vähän sinne ulkopuolisellekin, mitä täällä meillä seinien sisällä tapahtuu. Mun nimi on Olli Mäkipelto ja mä oon toimitusjohtaja Fouka IT:ssä ja toivotan kaikki tähän niin kuin paikalla olijat tervetulleiksi ja tietenkin nekin, jotka vaivautuu katsomaan tätä meidän pientä esittelyä tästä tapahtumista. Ja mä oikeastaan luovuttaisin tämän lavan heti suoraan alkulämmiteltynä meidän hallituksen puheenjohtajalle Marko Forssellille. Joo, kiitoksia Olli. Niin ja tervetuloa minunkin puolestani. Ja mä ihan muutaman sanan tähän alkuun sanon tästä Fouka-yhtiöiden tilanteesta, vähän näistä ajatuksista, mihin päin ollaan menossa ja pikkusen, että miten tässä on ollut meillä tuloksen ja liikevaihdon osalta tämä kehittyminen. Eli tässä tiivistettynä, jos katsotaan, että miltä tämä näyttää tämä Fouka-yhtiöiden tilanne, niin tämä hallitustyö, mitä me ollaan tässä nyt tehty ja mitä mä oon ollut tässä mukana hallituksessa useamman vuoden jäsenenä ja nyt sitten muutaman vuoden puheenjohtajana, niin kyllä meillä on ollut ajatuksena se, että me ollaan tässä rakentamassa Fouka-yhtiötä. Meillähän tämä Fouka IT on perustettu jo 2007 ja siitä eteenpäin on mennyt, 2010 siitä eteenpäin on tuo toiminta mennyt eteenpäin. Ja sitten me huomattiin tämä tarve tälle tilitoimistopalvelulle ja perustettiin sitten 2013 tämä meidän Fouka taloushallinto. Ja meillähän on, Mäkipellon Olli, niin kuin tuossa sanoin, niin on toimitusjohtajana tässä Fouka taloushallinnossa ja Marko Lehtonen on sitten tuossa operatiivisessa, tai siis toimitusjohtajana tässä taloushallinnon puolella ja Mäkipelto IT-puolella. Jos me katsotaan näiden yhtiöiden liikevaihtoa viime vuoden osalta, niin yhteensä tuo liikevaihto näissä kahdessa yrityksessä on ollut kuitenkin yli 700 000 ja tulostakin saatiin tehtyä 30 000, joka oli ihan hyvä tulos tuohon vaiheeseen. Ja meillä on kuitenkin aika vahva tase molemmissa yrityksissä, nuoreksi yritykseksi taloushallinnon puolella 150 000 ihan hyvin ja sitten taas tuolla IT-puolella ollaan kehitetty tuotteita ja meillä on aika vahva tuotekehitys ollut siellä ja siellä on yli 400 000 saatu siihen. Ja oikeastaan tämä, että miksi tänne kutsuttiin, niin nämähän kaksi yritystä on perustettu erikseen, mutta meillähän on omistajana tämä IT tässä taloushallinnossa 1/3 omistuksella ja näitä on kuitenkin kehitetty yhdessä näitä yrityksiä ja tullaan kehittämään jatkossakin yhä enempi yhdessä ja varmasti jossain vaiheessa jopa viemään sitä toimintaa enempi yhteen. Ja ei oikeastaan tästä sen enempää. Mä annan nyt puheenvuorot meidän operatiivisille johtajille sekä Olli Mäkipellolle ensiksi ja sen jälkeen Marko Lehtoselle. Että Olli, ole hyvä, tuu jatkamaan tästä ja kiitoksia puolestani. Joo, kiitoksia Marko. Tänä päivänä Marko Lehtonen ei ole täällä paikan päällä, mutta mä sanoin, että et sä Marko siellä asiakkaiden tykönä Helsingissäkään meitä pakoon pääse, vaan kyllä me otetaan sut siihen puheluun mukaan ja tähän tilaisuuteen mukaan ja katsotaan, jos tämä tietotekniikka kestää niin paljon. Mä luulen, että mies on menossa, onko hän junassa vai lentokoneessa, mutta koitetaanpas ottaa puhelua ja katsoa, että saadaanko me Marko puhelimeen ja päästään kyselemään. Se hälyttää. Terve Olli. No terve Marko. Sä oot suorassa lähetyksessä täällä meidän yhtiökokouksessa Kokkolassa Port Towerissa ja missä päin oot menossa? Just ohitettiin Tampereesta, junassa ollaan tulossa Helsingistä päin. Te ootte työkeikalla siellä. Joo, että hyvin kerrotaan mun mielestä tästä meidän nykytilanteesta se, että ei edes yhtiökokoukseen osallistua. Asettaita kierretään täällä Helsingin päässä ja oltiin yhden isomman asettaluona täällä käyttöönottamassa demosorttia ja viemässä meidän foukalaista osaamista tänne Helsinkiin päin. No kyllä mä luulen, että sitä tarvitaan siellä. Joo. Ootteko te isolla porukalla? Me ollaan Sydänmän Sannan kanssa ollaan oltu kaksi pitkään päivää vedetty Helsingissä ja Joo. siellä meitä oli yhteensä 5 henkilöä sitten
Joo. Teillä on siellä ilmeisesti Lemonsoft-järjestelmän käyttöönottoja. Joo, käytiin Lemosoftia läpi ja siis käytiin meidän toimintatapainen prosesseja, että mitä näkiä palveluita ja niin heille sitten niin kuin tuotetaan Joo. syksystä lähtien ja he ostaa meidän kaiken taloushallintoon liittyvän talouspäällikköpalvelusta lähtien. Joo, tämä kuulostaa oikein hyvältä ja alue laajenee, niin en mä tiedä, me toivotetaan tsemppiä sinne tien päälle ja jatketaan täällä yhtiökokousta. Joo, hienoa ja hauskaa sinne. No, me pidetään semmonen. Moi moi! Moi moi! Joo, Lehtosen Marko on tuossa työpäivänä mulla ja on ollut mukava tehdä. Mieshän on aivan niin kuin mahdottoman kova tekemään töitä ja sitten tuo taloushallinnon osaaminen niin on kovalla tasolla. Että kun tämmöiseen tiimiin pääsee pelaamaan, niin silloin on aina mukava olla itsekin. Meidän visiosta ja sitten toteutumista, missä vaiheessa me tällä hetkellä mennään, niin me ollaan asetettu tämmöinen visio, että me oltaisiin 2016 vuonna liikevaihdoltaan 2 miljoonan euron yritys, tulosta pystyttäisiin tekemään tuommoinen 10%, omaa pääomaa olisi taseessa 400 000 euroa, työntekijöitä olisi 23 ja sitten olisi vahva omistuspohja, koska omistuspohja on aina tärkeä näissä tämmöisissä käynnistyvissä yrityksissä silloin, kun on kasvun paikka ja mahdollisuus, että silloin pystyttäisiin vastaamaan. Ja kun nyt katsotaan tätä kulunutta tilikautta, missä on Fouca-yhtiöiden koko liikevaihto, niin 712 000 on nyt kerääntynyt viime vuoden puolelta, jotenka kyllä se sieltä tulee pikkasen kirittävää, mutta tänä vuonna varmasti mennään 1 miljoonaan euroon tai yli jonkin verrankin, että kyllä oikea suuntaan. Tulosta syntyi 30 000 euroa ja omaa pääomaa oli 207 000 euroa taseissa ja työntekijöitä 15 henkeä. Ja voi sanoa, että sijoittajat on kiinnostuneita tällaisesta kokonaisuudesta. Meissä on jotakin sellaista tässä tiimissä, tässä tekemisessä, vaikka me ollaan vielä kovin isoja, että tämä kiinnostaa. Tässä nähdään, että tällaiset yritykset pystyy vastaamaan siihen tulevaisuuteen. No sitten näistä panostuksista, mitä me ollaan tehty, koska jos on 0 panos, niin on monesti 0 tuloskin. Täytyy ottaa riski, yrittäjäriski, jos meinaa sitten jotakin saada aikaan. Niin tässä Fouca IT:n taseessa on niinkin paljon kuin 360 000 euroa aineettomia oikeuksia, ja ne on syntynyt investoinnista tuottavuutta parantaviin ohjelmistoihin. Ja tämä on aina niin kuin tyypillistä näissä, että jos meinaa saada markkinaa, meinaa innovoida jotakin uutta, niin siihen pitää heittäytyä, siihen pitää panostaa. Ja tämä on osoituksena siinä, että vaikka yritys on näin pieni, niin kyllä siellä on niin kuin kovat latingit ollut piipussa. Ja me uskotaan tässä täysillä, että tämä rupeaa tuottamaan kyllä meille sitä kasvavaa, kiihtyvästi kasvavaa liikevaihtoa. Taloushallinnon taseessa on 76 000 euroa liikearvoa, joka on syntynyt yritysostojen myötä. Mehän ostettiin tuossa Tietovakka-niminen yritys viime kesänä, tai yrityksen liiketoiminta, ja ollaan se sitten käynnistelty ja viety eteenpäin. Ja täytyy sanoa, että siellä on ollut tosi ammattitaitoista porukkaa ja innostunutta porukkaa, ja voisiko sanoa, että tällä tiellä on hyvä jatkaa eteenpäin. Jotenka meillä on sellaista vakaata liiketoimintaa, mutta myös tällaisia ohjelmistopuolelle liittyviä mahdollisuuksia, jotka voi kasvattaa liikevaihtoa hyvinkin nopeasti. No jos katsotaan tätä niin kuin tuoteportfoliota tai näitä innovaatioita, joilla me kyetään luomaan asiakkaille lisäarvoa, niin tässä meillä on 2 tällaista niin kuin kokonaisosa-aluetta. Toinen on palveluinnovaatiot, kuinka tätä käytännön työtä tehdään, kuinka otetaan prosesseja haltuun, kuinka koulutetaan asiakkaalle nämä uudet asiat. Ja toinen on sitten tuoteinnovaatio. Tuodaan ohjelmistotuotteita, tuodaan rautaohjelmistojärjestelmäkokonaisuuksia, joiden päälle pystytään rakentamaan nämä uudet innovaatiot. Ja tässä kuvassa nämä innovaatiot on piirretty tuommoiseen pilven näköiseen kuvioon. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tänä päivänä liiketoiminta siirtyy yhä enemmän tuonne internetin puolelle. Ja tämä internetin kautta ja pilven kautta tapahtuva palvelukokonaisuus, se tuo lisäarvoa, koska
enää yritysihminen toiminta ei ole paikasta kiinni, vaan se tieto-osaaminen ja osaamisen hyödyntäminen, se voidaan hyödyntää globaalisti mistä vaan ja koska vaan. Ja jos katsotaan minkälaista tämä meidän palveluinnovaatiokokonaisuus on, niin siellä on näitä työsuorituksia, ohjelmointia ja käynnissä pitoon, kuten tämmöisiä konesalin palvelinkeskuksen ylläpitoja ja muita ohjelmointitöitä, mitä liittyy asiakkaan tuotteisiin. Taloushallinto, kirjanpito, sitten koulutuskonsultointi ja varmaan jossakin näissä tehtävissähän tuo meidän taloushallintopuoli oli nyt siellä Etelä-Suomessa liikkumassa, eli ne tarjoaa sitä palvelua, mutta ne integroi siellä jo järjestelmiä sitten käyttöön. No sitten on tämä tuoteinnovaatiopuoli, niin siellä on monitoimilaitteet, datakonnektori, dokumentaation hallintajärjestelmät, tuossa on M-Files nyt esimerkkinä. Sitten meillä on oma palvelinkeskus tuolla avoimen tietoliikenneverkon puolella Kaustisella. Ja sitten meillä on tämmöinen kuin OnCartalla tuotekokonaisuus, jota on myyty tuonne energiapuolelle, kuntapuolelle. Tämä on hyvin skaalautuva ja meillähän on siinä tämmöinen hyvä kumppani kuin Tieto Oyj teollisen internetin puolella. Ja voi sanoa, että tuossa tuotteessa on kyllä todella paljon potentiaalia, samoin kuin tässä datakonnektorissa. Mutta jos tiivistää lyhyesti, niin asiakkaan kommentti oli tässä yksi päivä sellainen, että nyt on hyvä kattaus. Ja jos mä jättäisin tämän lavan sitten meidän myyntijohtajalle Jyrki Veijolalle, niin olepa hyvä. Kiitos Olli. Tervetuloa minunkin puolesta. Jyrki Veijola on nimeni ja pikkasen avaan teille nyt tätä, mistä tässä on kysymys tässä meidän myynnissä. Tämä on jaettu nyt 3 osa-alueeseen ja teollinen internet on sellainen ehkä kuuma asia tänä päivänä. Me nähtiin se kyllä 2 vuotta sitten, vähän reilukin, kun me alettiin miettimään sitä, että mihin maailma on menossa. Ja sille puolelle lähdettiin sitten katsomaan, että mitä me voitaisiin tehdä tämän asiakkaan lisäarvon hyväksi. Ja tämän suhteen on tehty nyt kovia ponnistuksia. Eli käytännössä viime talvesta on aloitettu markkinointiyhteistyö Tieto Oyjin kanssa ja myöskin sitten omatoimisesti on lähdetty hakemaan asiakkaita tuolta suuremmista organisaatioista. Ja nimenomaan tämä lisäarvokylki edellä mennään teollisen internetin puolella. Siihen liittyy nimenomaan tämä OnCartalla-sovellus. Ja sitten meillä on tämä globaali markkina. Globaalit markkinat tarkoittaa todella globaalia, kun puhutaan ohjelmistotuotteista. Niiden jakelu on ihan rajaton sillä tavalla, että voidaan ottaa hyllystä tuote, monistaa se tuhansiin, miljooniin. Ihan yhtä lailla kuin tehtäisiin yksi tuote. Datakonnektori on nyt sellainen, jota me kutsutaan ensimmäiseksi globaaliksi tuotteeksi, mitä meillä tulee ulos. Me on toimitettu viime talven ja kevään aikana kaikkiin maanosiin lukuun ottamatta Antarktista tällaisia evaluaatiokappaleita ja kerätty sieltä palautetta näiltä asiakkailta, että minkälaisia ominaisuuksia he näkee, mitä pitäisi olla lisää tai mitä pitäisi tehdä toisella tavalla. Nyt me on saatu hienot palautteet ja seuraava julkaisu tulee ensi syyskuussa, jolloin tulee varsinainen tuote ulos. Ja tätä tuotetta varten nyt on tehty jo alustavia jakelusopimuksia, joista ensimmäisenä toteutuu Kiinan etelärannikolla oleva Hong Kong. Eli siellä on paikallinen suuri monitoimilaitejakelija, joka haluaa ottaa tämän meidän tuotteen omaan repertuaariinsa. Yksin oikeudella siellä. Pelkästään tämä alue on noin 10 kertaa suurempi kuin koko Suomen talousalue. Jolloin siinä voitte miettiä sitä, että mikä se potentiaali on tällaisissa tuotteissa. Sitten me puhutaan Pohjois-Amerikan markkinoista, Etelä-Amerikan markkinoista, Keski-Euroopasta ja koko tämä globaali yhteisö voi käyttää meidän tuotetta. Seuraavaksi avaamme keskustelut Saksassa, jossa on suuren jakeluorganisaation kanssa käydään keskusteluja, että tämä meidän datakonnektori lähtee jakeluun heidän tuotteiden kyljessä. Ja tässä on uskomaton potentiaali. Aika sitten näyttää, että mitä tässä todella tapahtuu.
Loppukaneettina sanoisin näin, että se mitä me nähtiin 2-3 vuotta sitten, kun tätä lähdettiin tekemään ylös, että ohjelmistot tämän ratkaisee. Se lisäarvo, mitä saadaan tuotettua ohjelmistojen avulla erilaisten laitteiden ympärillä, niin se ratkaisee tämän menestymisen tai menestymättömyyden. Pelkillä laitteilla ei pärjää, vaan täytyy olla älykkyyttä mukana kaikissa toimissa. Sillä se lisäarvo osoitetaan. Kiitoksia. Joo, kiitoksia Jyrki. Tuo oli kyllä mulle suuri yllätys, että meillä ei siellä Antarktiksella ole yhtään toimitusta, että onko nyt kuitenkaan tehty niitä myyntiponnisteluja riittävästi sen markkina-alueen suhteen, vai onko niin, että käyttöönottajia ei ole sitten löytynyt justiin siihen hätään. En tiedä sitä, mutta pitää pohtia varmasti sitten jossakin firman saunaillassa myöhemmin. Kartoitetaan Antarktiksen markkinat vielä erikseen. Selvä asia. Eli nyt sellaisia vähän karastuneimpia käyttöönottajia. Vuosi 2015, niin jos ajattelee, että minkälaisia asioita siellä tullaan tekemään, kun tätä tulevaisuutta nyt tässä katsotaan ja mennään tätä vuotta, niin kyllä ne kustannustietoiset asiakkaat on siinä keskiössä. Sehän on niin, että kun ohjelmalla ruvetaan toteuttamaan sitä, mikä ennen tehtiin raudalla tai tehtiin jotenkin muuten manuaalisesti, niin siellähän on ihan huikeat kustannussäästöt, plus sitten se on erittäin kustannustehokasta verrattuna aikaisempiin toimintatapoihin. Fouca-innovaatiot myynnin keskiössä, nämä omat tuotteet, omat innovaatiot, omat sovellukset, missä yhdistetään monta erilaista asiaa asiakkaan tarpeisiin, niin ne tulee olemaan keskiössä. Kasvuun panostetaan aktiivisesti, en nyt sano, että aggressiivisesti, mutta aktiivisesti hallittua kasvua, mutta erittäin ripeää. Kun on mahdollisuutta, niin mennään eteenpäin. Panostuksen myötä syntyy uusia työpaikkoja, ja tämähän on se yhteiskuntavastuu. Jos on mahdollisuus luoda uusilla innovaatioilla uusia työpaikkoja, niin niitä tämä yhteiskunta tarvitsee. Ja se vie tätä yhteiskuntaa eteenpäin ja kaikella tavalla auttaa meitä. Ja sitten kun me siirrytään joskus eläkkeellekin, niin toivotaan, että auttaa vielä silloinkin meitä. Yritysjärjestelyt ovat mahdollisia. Tällainen yritys, joka on tämmöisessä kasvuvaiheessa, niin nämä asiat on koko ajan tapetilla ja ei ole mikään yllätys, jos sieltä kuuluu aika nopeastikin jonkinlaisia uusia uutisia tältä saralta. Ja omistajatiedotus löytyy tulevanakin vuonna tuolta yritysdealeri.fi-palvelusta. Sieltä voi käydä tutustumassa muun muassa yrityksen arvon kehittymiseen. Jos jollakin on innostusta vähän niin kuin lyödä riskejä tällaisiin yrityksiin, niin se on mahdollista. Se on ainakin vielä toistaiseksi avoimessa kaupankäynnissä, että silloin pääsee näihin startuppeihin mukaan. Ja sitten niin kuin tämäkin video tästä, niin löytyy sieltä yritysdealerista niin kuin paljon muuta yrityksen tietoa. Liiketoiminnan tekijät, jos niin ajattelee, että mikä tämän kaiken on mahdollistanut, niin kyllähän nyt tietenkin aivan ensimmäisenä kiitokset asiakkaille. Meillä on paljon hyviä asiakkaita. Teidän kanssa on ollut mukava tehdä yhteistyötä, innostua yhdessä ja tuoda uusia ideoita. Sitten tietenkin kiitokset työntekijöille. Aikamoista heittäytymistä, aikamoista uhrautumista on nähty tässä talossa. On tehty pitkää päivää. Ei ole tavatontakaan, että kun tuossa illalla on jäänyt vielä tekemään töitä, niin kas kummaa. Siellä on pöydän ääressä, jos toisenkin ääressä ollut tekijöitä. Ja hommat on hoidettu maaliin asti silloin, kun on täytynyt. Ja sitten omistajille kiitokset henkilökohtaisen riskin kantamisesta. Ei ole itsestään selvää, että ihminen ottaa omia varojaan, laittaa niitä johonkin tällaiseen yritykseen, missä kaikki voidaan menettää. Foucalla on ollut sellainen omistajakunta, että kun on ollut tiukka paikka, 2014 vuonna järjestettiin osakeanti helmikuussa, järjestettiin osakeanti heinäkuussa, me saatiin riittävästi osallistujia. Eli siellä on ihmiset laittanut ihan oikeaa omaa rahaa tähän yritykseen silläkin riskillä, että tämä ei onnistuisi. Me täällä operatiivisessa toiminnassa aiotaan hoitaa niin, että omistajat tulevat saamaan rahansa takaisin ja vielä ehkä pienen siivun siihen päälle. Kiitokset päämiehille ja sidosryhmille. Meillä on ollut aivan loistavia päämiehiä. Ne on antanut markkinointitukea, ne on käynyt paikan päällä, ne on kertonut meille, missä on asiakkaita, ne on auttanut meitä eteenpäin, ne on sparrannut meitä.
Ja sidosryhmät, täällä on ollut oppilaitoksia, ammattikorkeakoulua, yliopistoja, julkisen puolen toimijoita. Kaikilla on ollut semmoinen henki, että tätä yritystä autetaan eteenpäin. Tämä on sellainen, mitä me tarvitaan ja tälle on tarvetta. Ja sitten vielä viimeisenä kiitokset hyvää Foukasta kertoneille. Moni ihminen, moni taho on kertonut, että tämä on hyvä yritys, teidän kannattaa asioida heidän kanssa. Kiitokset teille. Ja sitten tullaankin tähän viimeiseen sivuun, ja nyt kun tätä kesää ajattelee ja vertaa sitä Antarktista, niin olisiko sen verran tehty myyntiponnisteluita, että ei olla oikein noita 20 asteen lämpötiloja saatu, vaikka juhannus tässä jo rupeaa painamaan päälle. Jotenka minä toivotan oman ja edustamani organisaation puolesta hyvää ja lämpimämpää kesää. Ja lisätietoja löytyy Fouka-yhtiöstä web-sivuilta fouka.fi. Kiitän ja kumarran.